4, vasen koo, 100, oikee loiva, 200, pikkunyppy, 201, vasen loiva, pikkunyppy, 100, pitkä vasen eri, 7, pikkunyppy oikea laita, 100, vasen plus, älä, pikkunyppy, 7, oikea loiva ja nypyltä vasen eri mene ja oikea täys, 7, vasen loiva, 7, pirun pitkä oikea K, nyppy 5, pitkä vasen K aukee, 200, oikea eri yli ja vasen loiva. Eli oikea eri yli ja vasen loiva 100, vasen helppo yli 120, vasen loiva yli 100, lyhyt oikea plus 5, vasen K aukee älä, 7, oikea loiva 5, vasen loiva 100, oikea K yli, pikkunyppy 100, pirun pitkä oikea miinus, loiva alku ja nypyltä 2, vasen nopee. 6, vasen K, nyppy 5, pitkä oikea K yli, 7, nypyltä vasen loiva, 5, oikea loiva, 5, lyhyt vasen K, ja nypyltä oikea eri älä, ja vasen loiva, 7, nyppy oikea helppo, 7, vasen K, 121, nypyltä 4, vasen loiva, jatkuu vasen eri, 5, pikku nyppy 100, nyppy 100, sairaan pitkä oikea loiva, kirraa K yli, lopussa älä, 100, oikee eri, ja vasen helppo pidä, 5, oikee K, 5, pirun pitkä vasen K, 100, nypyltä 2, nypyltä 2, oikee miinus älä, 71, oikee nopee, 5, pitkä vasen nopee ja oikee loiva, 5, lyhyt vasen plus yli, 7, pikkunyppy, pirun pitkä oikee K, loiva alku älä ja pirun pitkä vasen eri. 5, vasen loiva. Hei.